Ilmastonmuutos on itse asiassa tosi vakava ongelma kahvialalle siinä mielessä, että se näkyy hyvinkin vahvasti näille 20 miljoonalle kahviviljelijälle, joita maailmassa on. Ja se tulee siitä, että kun ilmasto muuttuu, lämpötila nousee ja kahvi, joka on erittäin vaativa kun tällaisena kasvina, niin se vaatii tietyt tarkat olosuhteet, jotta se menestyisi. Ja kaikkein vaativin näistä lajikkeista, kahvilajikkeista, on arabikakahvi, johon me suomalaiset itse asiassa ollaan hyvinkin mieltyneet tähän pehmeään makuun. Ja arabikakahvina on semmoinen 70% maailman kahvin tuotannosta. Ja toinen se kasvi on robusta, ja robustakahvi on kestää vähän enemmän sääolosuhteita, mutta se arabika, josta erityisesti me tykätään, niin se vaatii tietyn korkeuden, 1500 ja 2500 metriä, eli se viihtyy siellä ylhäällä. Ja se vaatii tietyn kosteuden, 15-25 astetta lämpötila, ja se tarvitsee myös tämän lämpötilavaihtelun. Mutta ei pidä ennen kukintaa esimerkiksi liiallisista sateista tai liiallisesta kuivuudesta, erittäin herkkä kasvi. Ja kun lämpötila nousee maapallolla, on nyt noussut sen arviolta ehkä asteen, 2 astetta kohtihan me ollaan tässä menossa, niin silloin tämä vaativa arabikakasvi, sen pitää kiivetä ylemmäksi. Ja tietyillä alueilla, esimerkiksi Brasiliassa, jossa kahvista suurin osa tulee, noin 50% maailman arabikakahvin tuotannosta tulee sieltä. Ja me suomalaiset juodaan aika paljon Brasiliasta kahvia meidän eri sekoituksissa. Siellähän, kun ollaan tasangolla, joka on jo ylänköä, niin siellähän ei ole mihin voisi kiivetä enää. Ja sitten on muitakin maita, kuten Nicaragua, Peru, jossa sitten kiipeäminen ylemmäksi on mahdotonta, koska siellä on sitten vulkaaninen maaperä. Ja ei ole enää tilaa. Sitten toinen asia on tietenkin se, että myös kilpaillaan siitä tilasta. Et jos kahvisadot alkaa olla epävarmoja, niin sitten viljelijät helposti siirtyvät myös muihin lajikkeisiin. Eli viljellään kassavaa tai banaania tai sokeriruokaa tai jotain muuta, josta saadaan paremmin ja varmemmin se toimeentulo kuin tästä herkästä kahvipensaasta. Ja kokonaiskuvana tietenkin sit se kauhuskenaario on, että kahvin hinta nousee, jos tämä ilmastonmuutos jatkuu tätä vauhtia, mitä se on jatkunut. Että 2080-luvulla, niin en tiedä, onko meillä kahvia siinä mittakaavassa enää. Kun... Niin, ehkä siitä tulee luksustuote, mutta tämä on niin kuin sanottu kauhuskenaario, ja mehän... Tietysti suoraan sanottuna minä en usko kauhuskenaarioon siinä mielessä, että mä olen optimisti. Aina pystytään kehittämään uusia lajikkeita, jotka kestävät näitä sääolosuhteita hieman enemmän. Ja sitten toinen on asia se, että voidaan sit siirtyä siihen robustan makuiseen kahviin, joka on se vähän kitkerän makuinen kahvi lajikkeena, joka sitten viihtyy vähän alemmalla tasolla, niin kuin korkeusasteissa, ja sitten myös kestää paremmin itse olosuhteita. Se ei ole ihan yhtä herkkä kuin tämä arabikakahvi pensaana. Nythän ei ole kysymys meidän sopeutumisesta, vaan on itse asiassa kysymys siitä viljelijän sopeutumisesta siihen kahvin omaan tuotantoonsa, ja hänellä on kyllä keinoja sopeutua, mutta siihen tarvitaan tämä valtioiden ja poliittinen tuki, että me sitoudutaan näihin hiilidioksidipäästöjen pienentämiseen valtioiden tasolla. Se on sitä mitigaatiota. Ja sitten tämä adaptointi tai adaptaatio tapahtuu siellä viljelijätasolla. Puhutaankin niin kuin tässä ilmastonmuutoksesta, jossa kahvialalla paljon puhutaan, niin näistä kahdesta asiasta. Ja meidän niin kuin näkökulmasta se viljelijä on siellä niin kuin hänen on pakko sopeutua. No miten hän sopeutuu? Niin me ollaan kahvialalla yhdessä perustettu tällainen jo 2011 tämmöinen hanke, Coffee and Climate, jossa kaikki kahvialan yritykset on aika isosti mukana.
Ihan kaikki. Melkein kaikki alkaa olla. Joo. Ja me käytännön tasolla etsitään viljelijöille niitä tapoja sopeutumalla. Eli yhdistetään tutkimustieto, jota on valtavasti ilmastonmuutoksesta ja sen vaikutuksesta kahviin, siihen käytännön läheiseen, että mitä se minulle viljelijälle tällä kahvialueella merkitsee ja miten mä voin sopeutua. Ja silloin puhutaan niin kuin esimerkiksi kuivuuden aiheuttamassa tilanteessa siitä, että miten sä varjostat sun kahvipensaat niin, että haihtumista tapahtuu vähemmän. Mm-hmm. Jossakin jyrkissä rinteissä lähdetään miettimään, miten eroosiota voi estää esimerkiksi tulvatilanteissa ja sidotaan sitä maaperää erilaisilla muilla viljelykasveilla, jotka viihtyy kahvin kanssa. Mm-hmm. Ja monia muita tällaisia käytännön tapoja auttaa sitten viljelijöitä. Koska se, mistä tämä Coffee ja Climate-hanke lähti, on se, että me tutkittiin, kysyttiin eri puolilta maapalloa kahvinviljelijöiltä, miten näkyykö ilmastonmuutos heidän käytännössä, heidän elämässään. Ja 100% sanoi, että näkyy. Mutta sitä varten tosiaan nämä hankkeet, niissä on sekin hyvä puoli, että ne ei pelkästään auta sitä viljelijöitä sopeutumaan niihin olosuhteisiin ja muuttuneisiin olosuhteisiin näillä esimerkkeillä, joita äsken kerroin, vaan myös ne auttaa viljelijöitä itse asiassa saamaan sitten paremman sadon, koska niihin liittyy usein tavallaan sen sadon parannusmenetelmät, paremmat viljelymenetelmät, mm-hmm. jotka myös ottaa huomioon sit usein ympäristönäkökohdat. Ja silloin se sopeutumisen niin kuin lisäarvo on vielä sit siinäkin, että kahvisato paranee. Me ollaan täällä Paulikilla esimerkiksi, niin kuin tehdään kaikki, mitä me itse omassa pesässä voidaan, mm-hmm. omassa tehtaassa. Eli me ollaan täällä siirrytty biokaasuun ja viime vuonna kahvin paahtamisessa ja ollaan tuulivoimaa käytetty jo muualla meidän energiakäytössä. Se on nyt vähintä, mitä me voidaan tehdä, mutta se suurin niin kuin haaste on siellä päivän tasaajan molemmin puolin, jossa ne ääriilmiöt sitten näkyy säässä. Meidän ympäristöstrategiasta voisi kertoa sen, että tämä energiaosuus meidän tuotannosta on aika pieni. Et kahvin osuus on kaikkein isoin. Ja siinä mielessä se alkuperämaissa tehtävä työ on tietyllä tavalla kaikkein tärkeintä, että mitä me voidaan siinä tehdä ja auttaa ja olla niin kuin mukana. Se on oikeastaan se meidän ympäristöstrategia, koska sitten se lopulta se kaikkein suurin ympäristövaikutus on siellä kotona, kun me valmistamme sen kahvin esimerkiksi kotona tai työpaikoilla, niin siitä tulee se kaikkein isoin hiilijalanjälki tähän kahvin.